Meidän tiikeripennut Ode ja Ohanna täyttää nytten viikonloppuna 1 vuoden, eli nyt tuli ensimmäinen vuosi täyteen ja molemmat kasvaa hyvää vauhtia ja on itse asiassa hyvinkin samankokoiset, että tässä kohtaa voisi olla enemmänkin koko vaihtelua, mutta molemmat on nyt siinä ihan reilu 80 kiloa. Et eivät todellakaan ole vielä aikuisen mitoissa, että kasvamista on, mutta ei nyt enää puhua mistään pikkupennuistakaan. Sibiri on nyt vierottanut pennut maidolta. Nyt ne on ihan puhtaasti lihansyöjiä ja syövät ihan niin kuin aikuisetkin tiikerit. Ne hirveästi annetaan, just on saanut kokonaisia ruhoja ja tällainen niin kuin ruhojen käsittely alkaa olla hallinnassa, mutta nämä osa virikkeistä on vielä vähän silleen, että siinä tarvitaan äitiä apuun. Että just esimerkiksi tämmöiset monta juuttikangassäkkiä päällekkäin, niin ne ei ole vielä tajunnut sitä, että miten sitä omaa painoa siihen loppupeleissä käytetään. Että se on vähän tuollaista säheltämistä aina välillä, mutta hyvin rupeaa jo virikkeet olemaan hallussa ja alkaa olla sellaiset isojen tiikerien elkeet jo siinä touhussa. Pennut ei voi enää tosiaan ihan vaan mennä ja viedä äidin suusta kaiken tai mennä hakemaan sen ruokia. Et Sibiri pörähtää kyllä siinä kohtaa takaisin ja se on tosiaan vähän nyt hämmentävää niille, että miksi äiti nyt tälleen muuttuu. Mutta eli siinä on vähän tällaiset asetelmat muuttuu sitten eri tilanteissa, että just tällaisissa ruokinnoissa tai virikkeissä tai tällaisessa, niin nyt ei olla enää pikkulapsia, niin nyt alkaa äiti sitten vähän opettamaan, että miten ollaan aikuisia tiikereitä ja miten aikuisten tiikereiden kanssa käyttäydytään ja hiljalleen alkaa tää teini-ikäähän ne nyt alkaa olla, että nyt ei ole enää mitään pikkupentuja. Tiikeripentuja tosiaan silloin, no pienenä sen kouluttamisen se ydinjuttu oli tää just, että ne liikkuu silloin kun halutaan, tulee sisälle, menee ulos, vaihtaa tarhasta toiseen ja niin edelleen, että silloin siinä oli pääpaino oli tosiaan tämä ja sen jälkeen sitten oli tarketti, eli tämmönen kohdekeppi, että sen avulla pystytään sitten siirtelee niitä ja opettaa niitä menee paikasta toiseen. Ja nyt viimeisimpänä on tosiaan ollut tää vaaka. Vaaka. Täällä. Nyt pystytään niitä painoja sitten tarkemmin katsomaan ja se sujuu tällä hetkellä hyvin ja hiljalleen, eli on niiden koulukin edistynyt tässä ensimmäisen vuoden aikana. Tiikerinpennut on todella innoissaan siitä kouluttamisesta, että itse asiassa tällä hetkellä onkin se, että jos opettaa jotain uutta ja tämä vaaka on ollut muun muassa tällainen, että alkuun piti opettaa tämä, että ne siirretään yksitellen, että ne on yksin siinä tilassa, ei molemmat samaan aikaan, koska se vaaka on myös resurssi, koska sieltä tulee palkka, että sitten siitä tulee rähinää. Eli tämäkin oli yksi tämmöinen vaihe, mikä on täytynyt opettaa, että ne on ok siihen, että ne on suljettu pois emon ja siskon tyköä. Ja tosiaan nämä pennut on nyt vielä noin vuoden päivät siinä emonsa kanssa. Ja se on suurin piirtein 2 vuoden tietämillä, mitä se sitten tiikeriemo rupeaa vierottamaan pentujaan. Ja sitten siinä kohtaa alkaa olla näiden pentujen sitten aika muuttaa muihin eläintarhoihin. Tervetuloa eläinten saarelle. Korkeasaari.